Yes, sir. Joo, me ollaan taas täällä. Hardcore-maailmassa. Vanilla hardcore-maailmaa. Yeah. Mitä me tehtiin viimeksi? Tehtiinkö me tää yläkerta? Joo, taidettiin tehdä. Taidettiinpa tehdä, kuulkaa. Vähän hillitöntä. Jeps. Pistäis noin tonne noin. Sit tota... Täällä oli kaiken niinku sit siistii, pistä noin tonne. Täällä on ruokalaatikko, täällä on kamaa. Pitäisikö me tehdä puille ihan oma laatikko? Joo, tehdään puille laatikko. Tosta noin. Rysäyttää se tuo. Jep. Tää on vähän ahdas tämän meistä, mutta ei saa, että... Tosta noin. Toi on puuta. Joo. Nyt on vissiin kaikki. Kaikki tommonen puutavara täällä näin. Hyvä juttu. No. Huita. Tule takaisin, kiitos. Noita lintuja pitäis varmaan vähän. Huita. Pistää matalaksi. Pistää muutama lintu sileeksi. Sinä kanssa et kiva juttu. Kahvit on kunniaksi. Ei saa ryystää, kuulkaa. Sä tulit näköjään tänne vielä. Vedetä tossa muutama tolleen. Kiva jetska, braa! Meillä on 13 sulkaa. Sit voitais toi... Farmi tästä vetää... Sileeks. Antais tää siideinole. Linnuille. Jos tästä jää ylimääräisiä. Ai niin, noita lampaitakin pitäis vähän breedaa. Breedaa! Mäpä tuun vähän sinne, niin... Toki... Ai, pystyyks nää... Noni, se vetäis kaikki siemenet. Sulle tommonen. Sulle tommonen. Sä et saa mitään. Hei, yksi lammas on lähtenyt karkuun. Mitä helvettiä? Follow me. Hei, älä nyt siihen jäkkiin. Tonne noin. Tuonne noin. Noni. Blup. No otappa vähän sinäkin. Ai vitsi, täällä on yö. Et mene sen sisälle. Mä kautta tänne ei tuu eläimet. Minä menen nukkumaan. Yeah. Onks mulla uunis mitään? On siellä on hirveesti kinkkua. Hei, kuka siellä yrittää lähteä karkuun? Varmaan lähetään. Mulla on muni ihan helkkutisti. Vai on multa vaikka kuinka paljon noita? On taas tossa nois tinderit. Mitä noin? Flintit siis. Tinderit. Just ne. Vähän tollattis. Tosta vähän sulkii. Tähän meille vähän tommosia. Jos mä osaan tähän. No. No. Heitetään noin sulat tänne. Mitäs mulla oli tossa bossa? Power 2. Power 2. Hei, meniks tänne joku? Tohon muuten vois pistää kans portti. Ettei ne lähde tonne alas seikkaille. Sit ihmetellään missä helkutis ne on. Mites tommonen tehty tommonen portti? Vissiin tota... Ei tuo pysty tekemään mitään.
Vissiin näin, joo. Et mene sinne. Hush! Täällä ei ole mitään teille. Nonni. Eiku toimi tonne. Se toimi ne tonne. Mitä helkuttia kattelit siellä ikkunassa, häh? Ei, katten lassia. Siitä vähän porkkanaa. Onko nää perunat kasvanut tosta? Tosta perunaa. Tuolta vähän perunaa. Potatoes. No, sitten pitäisi pistää porkkana tohon. Jeps. Se on siinä. Mitäs meidän sitten pitäisi tehdä? Varmaan tuo talo valmiiksi joskus, mutta en tiedä koska. Hei, nyt toi on tullut takaisin. Eikö ei, se on sama jäbä? No, tuolla on lepakko. Mitäs kaikkea me nyt tarvitaan? Meillä on Nether-portaali, on joo. Enchanted table on. En mä tiedä, varmaan jotain timantteja tarvittais silleen jonkun verran. Mulla on hirveä timanttipuutsit kaikki. Kypärä puuttuu vaan. Nekin vois enchanttää. Käydäs pistää niihin jotain enchanttia. Aina tarvitaan sitä lapisvubaa, sitä lapisuu. Mitä toi on? Sitten otetaan noin. Nui pois. Unbreaking. Fetter falling. Tosta saisi kyllä tommosen hyvä. Tommottisitun. Mutta Fetter Fallingkin olisi ihan kiva kanssa. Jee, jee. No otetaan tommonen, kun tosta saadaan kolmonen. Joo, jumman kautta. Ei, mikä toi on toi? Dead Striperi. Ikinä kuullutkaan. What? Okei. Okei. Mun vitsi toskis sais. Tulis aika hullut protectionit. Tosta sais protection 1. Mun vitsi fire protection. Ota siihen semmonen. Joo, kiva juttu. Tässä vähän kahvia taas. Blast protection. Otetaan siihen semmonen, joo. Sit siihen tuli Unbreaking 2, aika hullu. Nyt on tiukka setti. Pitää katsoa mitä toi Dead Striper tekee. Eiku Stridedi. Strider. Strider. Joo, kuulostaa erittäin siistiä. Noin. Meillä on vielä leveleitkin ihan törkeät määrät. Käydäs vähän hillu tuon. Täällä näin. Ui, hitto kun oltais asut tuossa reuna, ei se ollut kiva. Niin täällä on toi. Hämäs toi ääni meitsiä. Käydäs kattoo. Vähän meininki. Joo, on tää vielä täällä. Onhan se siellä vielä, joo, kiva juttu. Tehäs tohon vähän tollasta.
seinä. Do not go there. Tuo hiekka hieri. Mutta hei, mullahan on Fire Protection 1. Ei haettais vaikka tiputtais ton. Heippä! Siitä jos meette, niin kuolette. Joo, muutama timantti olisi kiva löytää vielä, niin saisi ton kypäränkin tehty Dimsusta. Dimsum. Mennään vähän ehtimään. Ehtimään timankkia. No no, joku ördääs, pördää. Siinä on laava. Siinäkin on laava. Tästä kaivetaan. 10 kiveä kaivetaan eteenpäin. Tai siis 10 ruutuun, niin sit tulee timantti. Ei ees tullu, voi jumakauta. Mihkeet. Tai sit tässä löydetään timanttia silloin, kun hakku menee rikki. Se on aika perus. Olis aika perussetti. Oho, sieltä tuli laavaa. Kierritään sitä vähän. Mä saan vaan tuonne yks. Yks helkuti juttu. Joo, nyt nää saa jäädä tähän. Pistää vähän valoa. Nähdään valoa pimeyteen, että nähdään eteenpäin. Kräveleistä. Hei vitsi, ne kyllä vois vetää tosta. Ai vitsi, mun lapikka hienossa kunnossa. Jos sais vaikka flintti, niin sais noti. No niin, sinne meni lapio. Pitää farmaa flinttejä tossa jossain välissä. Mitäs tässä on? Rauta, joo, en tarve, kiitti. Harva meistä on rautaa. Ja sitten rataa. Aina tulee toi biisi mieleen noista rautajutusta. Täällä on timantti vähän hullu. Yes. Nyt saa löytyy kypärä. Lähetä menee. Lähdetään menemään. Ei tarvinnut hirveästi kaivaa. Hitto, mennäs tästä. Tälleen. Missäs näyrdä? Okei, tässä on nyt vettä jossain päällä. Ördispördi! Ördispördi! Sieltä tuli ördispördi, mennään äkkiä pois. Joo, tänne päin. Ettei se tuu kimppu. Jes. Kypärää kehiä. Enchantii siihen ja pistäis tähän muuta vähän storge. Onks mun tää mitään? On tää vaikka mitä? Glowstone. Ja vettä ja kaikkea. Ihan jees. On tää olis charcoalia. Pistäis muuten. Oh no! Tänne tuli jäbä. Yo, man! Älä tuu tänne. Täällä ei oo mitään sulle.
Hehehe. Siihen kun saat. Oh no, siellä on yö. Joo, flinttiä pitää vähän farmailla tossa mä. Melkein jossain off-kameralla voisi vähän farmittaa. Mutta nyt tehdään tämmönen. Noin. Ja sit mennään tänne. Ai niin, tarvitaan sitä. Tuota noin. Siihen kypärä ja tommonen. Okei. Okay. Otetaan tommonen. Mä en tiedä, katsotaan jos saattaa sitä parempaa. Samaa crappia. No joo. Kyllä toikin käy. Heitäs toi menee? No, nyt on fullit armorit. Erittäin siisti. Joo, missäs mun heinät on? Täällä on heinä. Mulla on sinäkin sit sitä. Täällä on vähän munaa taas. Noni, siellähän vetelee. Pystyykään ton tota sulattaa? Ei pysty, aika turhaa. Aika turhaa meininkiä. Missä mun krävelit on tuolla? Niin tarvitaan se lapio. Mitäs toi sukeri? Sugeri? Heitetääs tota noin tonne. Ei vitsi, vois kyllä vähän piedä tota linnulle näitä siemeniä. Niitä oli pariton luku, voi jumala. Ei, älä tullut tähän ennen näin, jes. Noin. Sit pistää noin kamat tonne. Sitten vielä lapio. Yksi lapio. Noin. Ai vitsi, mulla on ironia-oreikin. Pistän se tonne. Pystyykään ton hevosen matkustaa tonne Netheriin? Kyllä varmaan. Miksei pystys? Jeps. Ei siinä mitään. Voit settää tätä tähän ja katso next time taas lisää. Katso jos mä tossa vaikka off-kameraa vähän kokeilen tota gravelia. Tota säästänä grindaa tosta vähän noita flinttejä, niin sieltä tuli heti yksi. Heidi tuli yksi. Siellä vähän tehtiin nuoliin lisää. Nuolia lisää ja sitä rataa. Jes, ei tässä mitään. Katsotaan ensi kerralla, mitä on saatu aikaa. Ollaanko saatu yhtään flinttiä ja tolleen. Alright, nähdään siellä päin tälleen. Moro.